Oho. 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 Älä vaihtella paljon. Ei kun toi kiksi ei toimi. Ei toimi taaskaan. Mulla on käynnistysakseli se Niin on. paskana. Oho. Ei. Ei. Se on paskana. Niin, se on ollut jo kauan. Vai? Näin. Kaksi oli, mihin me mennään? Ei vittu, mä kuolin. Entä paskaa? Häh? Tää on tää sama vitu. Ei, siis sama risteys. Ei olekaan. Nää kaikki näyttää samalta. Tää on sama. Eikö ei olekaan? Ei oo, ei. Me ollaan eksytty löytyteksiin. No tuo. Koti on tuolla, on tuolla. Vittu tää näyttää samalta kuin viime liikenneympyrä. Vittu Tampere. Mämmisuo. Mä en muuta taas tiedä yhtään mihin me mennään. Oikein vai suoraan? Tää olisiko aina oikein? Pitäisikö katsoa missä on suoraan? No mennään oikein. No joo. Missä miitti? Musta tuntuu, että se on kuule jossain tässä. Kato. Eipä näe.
vittu johonkin. Ja vielä on matkaa aika paljon. Me etittiin tätä pysähtymispaikkaa ihan vitun kauan, koska me ei löydetty yhtään mitään paikkaa. Ja sitten saatiin tommonen kertakäyttögrilli joltain erittäin ystävälliseltä ihmiseltä. Ja siellä ne palaa ne nakit. Kyllä. Onko sun kamerassa? Varmaan ite sytit tulee. Se leimahtaa. Heitä ne kaikki siihen. Se menee sieltä vittu. Joo, se leimahtaa kohta. Pohjasta. Nyt on muuten. Nyt siellä pitäis saada kipinä. Liäkki vittu. Kädestä kohta. Ei. Sytytään vaikka toi. Ei. Oi. Älä. Ei. Oi. Noniin. Ui saatana. No nyt se toimii. Kyllä. Sitten hetki. Tässä on meidän grill. Wow. No niin. Nyt lähtee. Vähän bensaa vaan. Kyllä. Kato Vesa perkele. Me ollaan istumassa iltaa täällä. On niin vähän kokeilemassa Tampereella. Seuraava miitti on Jyväskylä. Seuraava Jyväskylä. Tai tänään. Ottaan kanssa. Mä etin sitä tullut. Vähän vittu. Näyttää aika häijyllä, tiiäksä. Näyttää vitu häijyllä. Tuleeko se tosti? Kokeillaan. On mä hyvä. Kokeillaan. Pensaa. Oi. Ei syttynyt käsi. Kato mikä savu vittu tulee. Nyt siinä ei kyllä grillata vielä mitään.